Moi, mun nimi on Maanu ja tervetuloa mun kanavalle. Tänään mulla on musta perukki päässä, jonka perusteella mä ajattelin, tai en mä tiedä, mulla olisi vähän semmonen fiilis tänään, että mä haluaisin tehdä luukin tähän perukkiin. En tiedä, tuleeko sitä mitään erikoista, mutta mä teen ainakin semmosia niinku, semmoset kolmiot tähän silmiä alle, koska mä tykkään. Tai sit semmoset ympyrät, koska mä oon tykännyt hirveästi tehdä semmosia lähiaikoina. Ja mulla ei oikeesti oo mitään mun ihossa tällä hetkellä. Mä ajattelin, että mä näytän, mitä tuotteita mä käytän tänään. Mä kokeilen tätä uutta Nyxin. Tää nyt ei ole Beauty Blender, vaan tää on Blending Sponge. Mä oon ihan tykännyt tästä. Ainoa, mitä mä sanoisin, että tää on vähän liian iso tämä lättänä osio. Et sit kun mä teen sitä näin, niin tää ei oo tarpeeksi kapea täältä ylhäältä, että sit kun mä pistän silmän alle, niin se on vähän ärsyttävää. Mutta oh well, ehkä me pärjätään sillä. Ja joo, aloitetaan pohjasta. Eli mä aloitan tällä Mäkin Strobe Creamilla, koska mä haluan, että siellä on niinku kosteutta. Koska toi meikkivoide tarvii todellakin kosteutta allensa. Se on sen verran jämäkkää, että öljyä ilman mee. Sitten mä käytän tätä Nyxin Pore Filleria tähän minun niin kuin T-alueeseen periaatteessa. Koska siinä mulla on kaikista isoimmat huokoset, niin siksi mä käytän sitä lähinnä vaan niin kuin tähän mun nenän viereen. Sitten tosiaan tää Waterproof Longwear Liquid Foundation uudelta. Ja mä vähän siinä ja tossa välillä tän meikkivoiteen kanssa, koska tää on välillä todella hankala laittaa, mikä on ärsyttävää, koska tää jämähtää niin nopeesti ja sit siitä jää tiettikö semmoset rumat jäljet, kun jos yrität häivyttää ja sit se onkin jämähtänyt. Vähän semmonen, että parempi saada ensimmäisellä kerralla kaikki hyvin levitettyä, mitä mä en ole osannut tehdä ennen kuin vasta eilen ensimmäistä kertaa koko tänä aikana, kun mulla tämä on ollut. Ja toinen asia on, että tämä hapettuu, mutta musta tuntuu, että kaikki tietää jo, että tämä meikkivoide hapettuu todella paljon. Että tää on nyt mulle tosi hyvä väri, tämä 0.5. Joo, mut kohta tää on vähän tummempi. Joo. Sitten mä käytän Mäkin Pro Longwearin peiteainetta sävyssä NW15 silmien alle. Ja tässä kohtaa tää tulee vähän liian isoksi minulle, koska mä haluaisin käyttää tätä lättänä osuutta siihen, että mä laitan tätä tänne silmien alle. Tää on pikkasen liian iso. Mä käytän tätä Mäkin mineraalipuuteria, joka on siis vähän valoa heijastavaa, niin sävyssä light. Käytän tätä Benefitin Stay Don't Strain -jämiä tonne luomille vähän pohjustaan, koska halutaan, että luomiväri pysyy koko päivän. Ja sitten mä käytän tätä Nyxin Lid Lingerie-palettia. Sitten mä käytän suurimmalle osalle luomea tätä niin kuin liilan sävyä. Liilan harmaata. Ja vähän häivytellään. Tekee semmoista niinku siivemallia tänne näin, koska mä haluan isot rajaukset. Ja sit mä otan mun guidelineiksi tähän Mäkin Brush Stroke linerin sävyssä Brush Black. Ja sit mä teen vähän niinku sitä siipeä jo pikkasen valmiiksi.
jotta mä saan sit sen luomivärit menee vähän niinku samaa. Nyt seuraavaksi mä otan vähän tämmöstä niinku punertavan ruskeeta, tämmöstä burgundiväriä. Mä pistän sitä tänne nyt tähän siiveen kohtaan ja tänne luomivako. Mä vähän häivyttelen tätä tuolla liilalla värillä, sillä ekalla värillä. Otan vähän jämäkämmän siveltimen, eli siis tämmösen niin kuin, mikä tää on? Kynäsiveltimen. Mä yritän saada tuota vähän tummemmaksi. Ja se syy, miksi mä tein ton linerin eka tohon, on se, että mä voin niinku sitä vasten nyt kasata periaatteessa mitä vaan, että tässä on niinku mun rajani. Ja että se muoto on mentävä niinku sinne päin periaatteessa, että siksi mä niinku tein ton yhden viivan tonne, että sitten kun mä teen sen rajauksen, niin sit se ei ole semmonen tietenkin niinku pyöreä ja sit sieltä tulee tommonen viiva keskeltä. Mä ajattelin kokeilla, että mä pistän tätä pinkkiä Rollon Shimmeri Nyksiltä tohon etuosaan. Sitten mä otan tämmöstä tällä lättänällä siveltimellä ja käyn vähän läpi. Sittenhän rajaukset loppuu. Sitten pistän ihan vähän tuota tummempaa luomiväriä tällä kynäsiveltimellä niin tänne silmän alapuolelle. Erittäin harvoin meen tuota koko matkaa. Nyt mulla on tekoripset silmissä. Varjostellaan ja korostellaan ja niin edespäin. Ajattelin käyttää taas tätä Anastasia Contour Kittiä. Ja tuota väriä tuolta ihan reunimmaista, tuommoista vähän viileämpää. Voisin käyttää Nyxin Sweet Cheeks Blush paletista. Niin tuommoista vähän pinkihtävää kanssa. Tuota. Noin. Ja sitten highlighteriksi. Mulla on tää Nyxin Ritualistic, mikä on siis tämmönen todella vaalean kultaan taittava. Ja tää pohja tarvii kyllä niinku helmiäistä, koska saakeli tää on matta mulla. Mä oon... Juu, mä en tykkää miltä mun ihoni näyttää tän meikkivoiteen kanssa. Mulla on tämmönen Nyxin huulterajauskynä kuin Soft Spoken. Mä ajattelin, että se voisi olla nätti. Sitten mä yhdistän sen tähän Peyote-nimiseen Urban Decayn huulipunaan. Tai se on semmonen helmiäinen huulipuna. Tää on vähän tämmönen ysärinude. Mitä jos? Mä laittasin tätä vähän. Vähän tuon keskelle tätä Rollon shimmeriä. Sittenhän ne pisteet tonne silmien alle. Ja mä käytän siihen yleensä aina tätä Brush Stroke Lineria, koska tällä on todella helppo tehdä ihan mitä tahansa.
muotoja sun muita, niin yleensä mä teen ne about tähän. Ja sitten vaan pyöritellä. Mä tarviin kosteutta tähän naamaan, joten pistetään suihke. Okei, eli lopuksi mä haluan puhua vähän tästä peruukista, mikä mulla on. Testasin tällä kertaa tämmöistä brändiä kuin Eva Hair. Ja tää on tosiaan tämmönen erittäin lyhyt ja kihara peruukki. Mä yritän näyttää teille tän tuolta takaa. Tää on oikeesti tämmönen niinku lyhyt niska, että sulla näkyy koko sun niska periaatteessa täältä alta. Mulla ei ole ikinä ollut näin lyhyttä peruukkia, mutta henkilökohtaisesti tykkään tästä tosi paljon. Se on mun mielestä kiva. Ja tää on ollut tosi mukava päässä. Mä oon pitänyt tätä töissä sun muuta. Mukavalta tuntuu. Ja sitten tää lace front jälleen kerran, niin se on todella semmonen aidon näköinen, että sit kun sä leikkaat siitä, niin siitä lähtee vähän niitä hiuksiakin, koska se on tuotu niin alas, mutta meikäläisen hiusrajaan se ei sopinut, että siinä on niin paljon sitä tylliä, niin mä leikkasin sen suurin piirtein kokonaan pois, että se sopii mun hiusrajaani. Mutta joo, mä tykkään tästä peruukista tosi paljon. Tää tuli tosiaan tämmöisessä pussissa, ja täällä ei nyt ollut sitten mitään harjaa mukana, mikä oli ehkä ihan hyvä, koska mulla on niitä tuppaa olen jo. Ja sit täällä on wig cappeja, niinku 2 kappaletta täällä yhdessä pussissa. Ja joo. Mutta tykkäsin kyllä tästäkin peruukista. Jälleen kerran tää on samanlainen kuin ne muutkin firmat. Eli periaatteessa musta tuntuu, että ne myy kaikki samoja peruukkeja about samoilla hinnoilla. Ja niissä on varmasti ilmaa niissä hinnoissa. Joten eBaystäkin löytää samantyylisiä, mutta tämä laatu on kyllä yllättävän hyvä. Mä en edelleenkään ole itse tilannut eBaystä semmosia perukkeja, mitkä näyttäisi ehkä ihan näin aidoilta. Että se siinä on, että tää on ehkä vähän hienompaa synteettistä karvaa. Mut ihan tosiaan heillä on kanssa näitä alekoodeja tuppaa olemaan koko ajan ja sen sellaista. Mutta mä tykkään tästä hirveästi, ja tää on hauska kokeilla tämmöstä lyhyempää mallia, kun ei halua omien hiuksiensa välttämättä aina leikata. Ja joo. Mut kiitos kun katsoit tämän tutoriaalin, ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!